Pari kihertää Sepon olevan todellinen kestävyysurheilija vähemmän kokeneisiin nuorukaisiin verrattuna. Olisinkin. Nyt oli matka romantiikka Seposta Seksi-Seppoon. No mitä se sitten kysyi? No se yritti kauheasti saada selville, että onko mulla aikaisemmin ollut tällaisia suhteita. Asia on selvä. Kai tollanen Seksi-Seppo myy lehtiä paremmin kuin joku mukava kaupan setä. Minä tein sille erittäin selväksi, että mistään lemmenyöstä ei ollut kysymys. Aivan. Ne, jotka tuntee Seppo Taalasmaa, ne tietää sen, että Seppo on ihan kunnon kaveri. You said you needed a little room to grow. Got things you want to do. Tämänikäiselle ukolle. Seppo Talsmaa kiistää pontivasti kuuman lemmenyön Marin kanssa. Nukuin viattomasti sohvalla. Seksi-Seppo selittelee. Seksi-Seppo. Mä suostaa ylpeä susta. Me luultiin, että Seppo on kunnon mies. Mutta näköjään hän onkin just semmonen Seksi-Seppo, kun lehdessä lukee. Siinähän oli kysymys täydellisestä väärinkäsityksestä. Ne, jotka tuntee Seppo Taalasmaa, ne tietää sen, että Seppo on ihan kunnon kaveri. Ensin kiemurrellaan naisihmisten suosioon. Sitten käytetään viattomia tyttöjä hyväksi. Toihan on ihan täyttä soopaa. Kuka se sinä olet? Joku Sepon